viikko käsiin. Ei älyttömän lämmintä oo. No 16 kuitenkin on tähän aikaan. Tännehän se piti olla, että on hellettä ihan. Näitä on nämä maanantait, joita en niin tämmösiä. Vähän toissijaisia aina lähtee tuonne töihin. Viikolla. Katsotaan nyt, en tiedä mitenkä minkälainen viikko.
niin. Talopuumalla viikkoa ainakin sitten toivotellaan juhannuksia. Palataan ja hyvää työviikkoa kaikille ja joku voi olla lomallakin. Minun puolesta ei kun morjensta.